Niin tämähän on Hiekkaharjuntie 23 asunto-osakeyhtiö ja mä toimin tämän asunto-osakeyhtiön hallituksen puheenjohtajana. Parvekkeet oli tullut tämän, niin kuin sanotaan, oman ikänsä päähän, eli elinkaari oli lopussa. Ja asiantuntijoiden kanssa, kun tehtiin tutkimus, niin todettiin, että nämä on uusittavaa nytten ja sitten kilpailutuksen jälkeen Palko Oy oli niin kuin paras vaihtoehto meidän tarpeisiin. No, tämä aika paljon niin kuin toi taloa edukseen, koska niissä vanhoissa parvekkeissa oli pellit. Tämä on niin kuin kokonaan uusi talo, saa sanoa. Sitten kun nämä lasit tuli ja tuonne ylös tuli katot ja kaikki, niin tämä on tosi fiksun näköinen ja paljon on asukkaat kehunut. Sitten se asukas viihtyvyyttä, että kun aurinkoiset päivät on, niin täällä on jopa 20 astetta lämmintä täällä parvekkeen sisäpuolella. Toimin tässä kohteessa valvojana Sararakennuttajat Oy:n kautta. Rehellisesti sanottuna niin alussa hieman epäilin. Työn edetessä huomasin, että tämähän sujuu erittäin hyvin ja nopeasti. Balkkoratkaisu toimi tässä erittäin hyvin ja varsinainen parvekkeiden pystytys oli erittäin nopeata ja hyvin suunniteltu. Moitteita ei voi antaa urakoitsijalle. Yhteistyö on kaikkien kesken sujunut hyvin. Eli tämä oli valvottavana kohteena niin sanotusti helppo. Kyllä ehdottomasti tämä voi suositella. No, tähän kyllä sisältyy ihan kaikki, että tässä on ihan parveke niin kuin laseista. Ja myöskin matot kuuluu tähän toimitukseen, että väittäisin, että Palkon ratkaisu sopii kyllä useimmille taloyhtiöille.